Ei, nyt se on jo videolla, otahan tuo. Pekka, nyt se on video. No niin, mutta älä nyt kuvaa sellaiset Iituska. Kuvaa sinne mieluummin. Ethän se nyt itseäsi voi kuvaa. Ai jaha. Kun Iida istuu tossa, niin sitä vai. Kyllä se kuulee minun ja Rape äänet. Ja sit jos tuo pinkki, sit me käyn sinne kassun. Otanko mä ne jään pois? Otetaanko myös sama puoli? Joo. Oi sit tuo eri puoli, mä olisin katsoa, kumpi olisi voittanut. Raimosen olis voittanut, ne on sählään. Ota ne pois ne jäähyt. Tai siis ne pitkät ja ne niin saharaa. Ekstriimiä tähän elämään. Tänne. Tossa tulee varmaan samanpituinen kuin minun ja sinun ja Pekan pelaa videossa. Onko minun hyvin tuoli? On. Täysille kaikki. Juu, täysille vaan. Pika-asetukset. Mä veikkaan, tää pelataan Iida Kuopio. Minä veikkaan, että se... Lappeenranta hatu näyttää olevaa. Helsinki. Mut kiitos. Ei katsota näin. Mennään vaan! No niin, sai N, Y, T, Freddy! Go! Kuka meillä on maali? Näitä on Markkanen. Hyvä Markkanen. Hyvä Markkanen. Hei, Uka tuohimaan, niin kuin äsken puhutit siitä. Henki. Kuka siellä vetelee? Markkanen ottaa kiinni. Niin otta, kun Markkanenhan... Ai se on Rapeella tuo tie. Kuka tuo maali on tuo kalpalla? Kuka oli ennen Kilpeläinen? Eero Kilpeläinen. Niin. Se, mikä on lopettanut oikeus. Toisena varmaan semmoinen kuin Samu Perhonen vissiin. Tai sit se... Et tiedä siitä saa. Tai Konoveisi. No niin, mies syötin. No niin, mies syötin se juuri. Mie on maalilla, jos tarvii. Tässä on vähän nopeampaa. Mulla on hidastettu kiekko. No. Siinä on se ero. On se joku ei sanonut. Mm. No vittu. Ei se nyt se sana ainakaan oo. Tälleen se kiekkoa. Vittu. No ei se... Nyt tuli maali. Ei ole kato, onko se maali? Kalpa teki 1-0. Kalpa maali. Joku huutaa. Oliko Iida Kalpa puolelle? Tommi Jokinen. Kalpa teki maali. Tommi Jokinen. Pekka Jokinen. Heko. Ei vii. Kaikki Pekka on kaikki kalpalaiset. Jaha. Me ollaan sitten kaikki saipalaiset. Niin. Ei mene läpi. Meni jo. Riippu, mikä meni? Se rippipillu. Juuso Riikola pelasi eilen maajoukkueessa Simo Pekkaa veli. Nuorempi veli. Kuka huomasi sen? Minä. Numero 50. Tälle ei pannaan niitä. Vittu. Me haluun tappeluun nyt, on kärsittää. Tuli maali. Hyvä Saipaa. Kuka sen teki? Toopan kautta pisti. Mikä se luki? Totskaa. Ei oo kerro. Taipalus. Ollaan nähty livenä tuo. Kato. Skotlak. Skotla, Slovakki vahti. Niin. 1-1 tilanne. Mä taas soitin. Se teni Skotla, Slovakki maa ei vahti. Ei ole... Nyt Kalpa tulee, että se saa. Mä oon perkele, mene hiilemme. Mene hoitoon Kalpa. Vittu. Ei oo maali homo.
Eli me on punainen, syöt se saatana sininen. Mikä on se yleisin syy? Estäminen tai... Siinä tuli vain yksi jähy äskeisestä pelistä, kun me ei pelasin. Niin, meille tullut vielä yhtään jähy. Vainola. Voi se tulla jossain vaiheessa peliä. Ai se on minun aloitus. Minun aloitus, juu. Perkele. Kauhe noin. Nyt on noitumista, kun jos Pirö ja Jarmo kuutelee. Täällä pojan tähden. Hoilakaa vaikka joulua siellä. Se on oikein se maailma tolppa. Ei tolppa. Ai jaha. Minä on täällä maailma, mutta tää yksi pippeli päin syödä. Ohi. Kun on maalilla vastu oma peliä kannattaa syöttää, niin me saisin sen hyvin maalin tehtyä sitten. Ehkä pitkäli tähän. Hyvä Markkanen, loistava torjunta. Hyvä Markka, hei enää mene perkele omaa. No, Saipa yrittää hyökätä, mutta ei siitä tule mitään tällä hetkellä. No tulihan, no niin, tulihan sieltä johto-osumaa. Kenen on käsiala? Matti ja... Mutta... Mitä niin, no nyt kalpa häviölle. No, mutta kenen tyylit on? No niin, tulihan sitä maali. Kuka niin selostaa? Kuka? Mertsi. Niin. Nyt pitää käyttää Mertsin tyyliä. No niin, nyt no. Viidaan. No, Mertsi päätä, ei kaata, kalpa häviölle. No se on semmoista. Markkanen torjuu. Nyt ei se päästä maalia. Ei päästä. No niin. Kuka? Kato eka erä loppu. Eka on päätty. Eka erä jälkeen on 2-1. Niin. Markka se hyväksi. Seuraavaksi alkaa toinen erä. Se on yleisö. Josta Jyri on yksi tuolla. Niin on. Ja Rape ja minä ja... Ja Iina Tuovinen. Ja sitten ja vähän muitakin henkilöitä. Jarno. Ja Pirjo ja... Ei Markka nyt olleen saa tehdä. Maalilta lähtee. Ne on maalilla pippeli. Oliko se maalipäkkä? Ei, jos oli torjuntaa. Jyri Nussi laita. Siellä meni pinkki. Onneksi ykkä ei huomannut. No, me ei keskity tähän nyt. Ei sitä kaikkia voi huomata. Entäs jos pikki tulee kansikuvaksi? Sitä että me otin tuoliin. Tuutteko Iira mulle kotiväkeen uuteen vuotena? Ei me nyt vielä osata sanoa mitään uutena vuotena. Mitä me tehdään ja milloin. Siihen on vielä aikaa. Voi joo, että joku pyytää tulla heille viettämään uuden voi aattoon niinku viime vuonna. Jaus. Ei tiedä kuka vähän pyytää. Ei tiedä. Ei sitä koskaan tiiä. Mun isä ei ainakaan nyt enää auta mua. Kun mä tein sen jo ohanit silloin laivalle. Arvo mikä oli syynä. Joku piti mennä auttaa Lukasta muuten. Torjunta. Skotla. Stenik Skotla. Lovakki vahti. Se torjuu. Ai se hyvä jos saipa voittaa tän pelin. Ja on yksi erä jäljellä. Jos tää päättyy 2-2, niin... Sitten tulee jatkoaikaa. Ja voitaa aukauskilpailu. Onko tässä semmoista? On. Ai jaha. Matti Järvinen ykkönen. Patrick Davis kakkonen. Siinä mun pelaajan kokoonpan. 9 minuuttia on mennyt. Perjelmällä. Tästä varmaan tulee lyhyempi peli video kuin teidän äsken. Tuli tasoina! Siellä tuli tasoitus kalpalle. Heti kun minä rupesin puhumaan. Niin. Se on päässyt 2. Tommi Jokinen! Se on teki jo toisen maalin. Niin.
Ja se Tommi Jokinen tekee kolmannen, niin se on hattutemppu. Niin kuin Ville Meskanen on tehnyt kanssa ottelussa kaksi maa. Oletko ihan nyt tyytyväinen, kun Kalpa teki? No kaikki on täällä ollut tyytyväisiä. Nyt Kalpa johtaa. Nyt Kalpa johtaa. Heti piti, kun mennä rapea vittu sanomaan. Markkanen torju. Niko. Nuutinen. Niin. Mä takautan sen. Mut ettei se, kun Kalpa johtaa. Ei kauan johda. Ai ei vaan, kun meidän puolustus. Markkanen torju. Perkele. Mä kohta taklaan maalimahin. Siitä tulee jäähy. Puolustus. Tuli torjunta. Tomi Leivo. Leivo on tehnyt jotain. Ei se osannut tehdä mitään. Ai paskan. Siinä vaikka se. Katja torjunta äsken. Jussi. Joo, no mihin päin sä hyrkät? Haluatko, että Kalpa voittaa? No. Perhana sinne, niin no vittu. Ei paista enää aurinko niin kuin kaksi viikkoa. Tommi vielä sitä oman maan. Ei jos haittani, jos olisi tehnyt. Tommi Jokinen. Oli vaihto aikaa. Oliko se Kalpa vai Saipan vaihto? Kalpa. Tommi Jokinen on myös pelannut Saipassakin silloin. Pekka Tirkkosen aikana. Me muistan. Ai. Jaakko Rissasen kanssa. Kalpa saa se aapelirä. Hei, nyt tappelu. Tappelu. Eihän se ole mitään tappelua. Ei vai, kun hei, se on minä. Ai, jaha, nyt. Minä pääsen tappelemaan. Entäs, jos tää tulee kansikuvaksi, Pauli Levokari, kun se ottaa vastaan. Hyvä. Mie tappelin Raimu, vai olit siellä? Minä. Sinä. Ja mä tulin auttamaan. Miksi sä ruukkasit sitä, kun se oli minun? Tästä tulee jäähy. Tuleeko? Entäs, nyt tulitti ulosajo tuli. Entäs, eli kato. Leto! Ulosajo. Käytösan. Tai sit tulee tuo. Kalvalet julos! Mie ruukkasin tätä, niin tuli ulos. Kalvalet ulosajo. Mut sit ei se... Se oli Raimo aloitus liian aikaisin. Mut siinä oli punti tasan, että kumminkin, että se on täys ketju tehty. Voi... Lisää tappeluja tänne. Minä haluan ruutata tätä nappia. Tuli tasoitus. No niin, tuli tasoitus. Taipa, menit se halaamaan. Kuka se? 3-3. Lauri Taipa. Lauri Pippeli. Peili. Se on Pekka Taipalus. Kato mikä mä rahoitin. Eko. Raimo Taipalus. Mä panin sen nopeesti näin. Heko. Runkattain. Mä haluan. Niin miekin haluan, tuli hauskaa. Ja olet, että Kalpa ulos. Ei tuu enää tapis, ei halu antaa mulle enää. Niin on yksi erä jäljellä. No hei, sun on kiekko Raimo. Mitä ylivoiman Kalpa? Mitä tapahtuu? Kalpalle ylivoima, Iida. Mitä siellä siellä? Voi Saipa varka, oot paneet se peli. Vittu pani vittu munasta, saatana. Simo Pakku. Pakku mä oon joutu jäädä. Käytösrangaistus. Saipa alivoimalle sinne. Nyt eihän se. Niin. Eiköhän nyt pelata ihan normaalisti. Raimo haluu tappelun. Kuinka niin? Ei se enää anna meillä. Siirretty rangaistus. Sai taas! Mitä nyt saa? Nyt tulee jäyhyä. Iida, mitä saa? Koho! Mikä? Koho meni jäyhyä. Mitä se koho teki? Aha. Koho jäyhy. Mikä? Käytösrangaistus. Mikä näin? Tästä tulee enemmän jäyhyä kuin sinun ja Raimon pelissä. Niin. Sitten tuleekin tommonen peli.
Entäs jos se kuva, missä on tuomari? Entäs tuo koho jäähyaitiossa, mikä niin. Näin? Antola Pekkanen, se päätyy näin. 3-3. Ei, se on jatkoaika ja rankkari. Jos ei kalpa, jonkun kumpi tee jo. Missä on tappelu? Helvetti soikko. Davis meinasi. Patrick Davis. Näytte! Tuli tohon ne. Se on sinun aloitus. Munan pää. Ei kun se oli minun aloitus. Ihan sama kumman aloitus. Tää on parempaa katseltavaa kuin Rape ja Pekan tekemä video. Onko se tylsää? Tää sinne ei tapella niin pahasti. Se oli siisti peli. Tää on aggressiivinen peli. Tappelu. Mut siitä tuli enemmän maaleja. Siinä minun ja Rape. Ne tuli. Torjunta. No niin, se oli. Tommi Jokisen nimi maini. Torjunta just. Näytkö? Käänsi ylös. Torjuntahan sieltäkin. Lauri taitaa olla siellä, joka Maalahti on tossa. Oliko? 18 on tuo. Niin. Oli Kalle Mätitahma. 16 minuuttia on mennyt. Eikin tää vähän kiekolla. Nyt Markkanen perkelee tuohon. Markkanen perkelee torju. Kato. Ei kai Pekan käet vaan. Ei väsy. Me tuen jalkoihin. Ai se oli miulla ja mie pyörin kuin puolukka pyys. Ei mun jalkot väsy. Kun me otin... Oi vitsit. Kaupimme johtoon. Tästä ei kyllä tullu. Rissanen. Ei kun Räsänen. Paapeli Räsänen teki maalinkaan. Se on yhden näyttelijän poika. Niin on. Upesta. Miten vika kolme? Kato vielä. Erään loppuminuutin. Kaupa johtaa. Se on. Joku sä oot Saipa voittaa, niin mites tää nyt onkaan? Niin, pystytäänkö me taso hii täällä? No katonkaan. On tässä meidän viimeinen erä perkele. Niin, mut kotoppu toinen erä. Jaha, siellä on pinkki. Onko tuo neljäs? Onko kahdeksas pinkki? Mikä numero? Ykkönen. Neljäs pinkki. Koemi. Onko hatu kahdeksas? Lähtikö pinkki lähti? Tässä se hyvä puoli, me voi ottaa pinkkejä. Kun Jyrkkä ei äsken ottaa, kun ei tehdä niitä silloin. No kun istuu lattialla, niin ei siinä kyllä. Enkä mie... Kun joku sanoo, että sä oot pinkkikin näkyä. Mitä Saipa? Patti Davis. Davis teki maali. Kavennuksen. Ei mitään. Se on kavennus. Nyt kun Kalpa tekis 6-4. No niin, saa. Niin. Me pitäis puolustaa tuon oman päässä. Nyt puolustetaan. Voi hyvä Markkanen. Entäs jos Juho on joskus tuolla? Niin. Poika Markkanen. Sitten on 27 jossain vaiheessa. En tiedä. Kuka mennä tämän maan? Kalpa. Monta maalia? Just aloituksessa. Hittu. No Marttanen. Tästä on jännä nähdä, mikä näihin tulee kansikuviksi. Tai tulee pinkki. Mitä sit sanot? Tuleeko tämmönen... Entäs jos tuo minua kuvaamasta pinkki, mitä tuo herra sitten sanoo? Jäähy! Tai tuomari tai
joku tappelutilanne. Tai sitten kun maailmatti noituu. Kellä on kiekko? Saipalla. Kultakypärää. En tiedä kuka se on kultakypärää. Hei, palo äsken keltaisella. No rangaistus. Siirretty jäähy. Tai tulee tommonen kuva, kun se tuomari näyttää jäähy. 19. Onko se kirjaatti? Oh. Mm. Katsotaan, kuka siinä lukee. Ville Järveläinen. Se pienkokoinen, se on HPK:ssakin pelaannut. Ei oo kirjaatti. Ei, älä nyt töni sinne, kun peli on. Sinne muuten harapuna, koko perse. Nyt siinä laitellaan. Toisen maalitti tuonne vuonna oli Frans Tuohimaa, jos Jussi Markkanen oli ykkönen. Tää oli, me muistan. Vittu, asetin kalpaa. Ei se ainakaan se vielä alkava uu. Joo, laittaa se kirjoilla. Eikä vaan, tontut kurkki on ikkunoista, ettei kannata sanoa. Ja ensin koi nähdä hou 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 yhdessä paikassa. Niin. Iso Kristiinassa. Ja galleriassa. Ja tuun gallerian kautta, sun lauantai. Katso mitä sieltä löytyy. Pannu. Ja tuun sit suoraan sinne alakertaan. Maali. Viiteen viiteen tasoitus maali. Kuronen. Mikä Kuronen? Tähän menee jännittäväksi. Tää tulee tää kalpatalto. Tai tämä. Mikä Kuronen? Muistan se, kuka siuui viisasti hiekkalinnalla. Joo. Et se miltä tunne. Niin. Se Markus Kojon kanssa. Hyvi. Onko tää kolmas erä? Onhan tuo jo 12 minuuttia. Yli puolet pelattu. Hyvä. Hyvä Markkanen. Onko Iida nyt hyvä? 5-5. On tää hyvä. Se tykkii puhelimeen. Ei siis. Kumman Iira haluat voittaa kalppaa vai taipaa? Tietenkin se kalpaattu kannustaa. No, se on. Kun sen ennen sen suussakin pelaili Topi Piippanen, joka oli vähän aikaa Saipossakin. Se on Kalpassakin pelaili liigaa. Joka teki ässiä vasta silloin sen maali 2019. Mä muistan tapauksen Porissa. Kalpa ei nyt halunnut tehdä maalia. Kun Markkanen torjuu. Meillähän se. Eikä oo kun Kalpalla. Kun Saipalla meni kaksi pelaajaa jäähyllä. Minä olen tuolla ylhäällä. Pohoja. Kato Kalpa täyslukku. Saipalta joukkoja täyslukkuja. Se olisi kiva katsoa, kun Kalpa on jäähyllä. Miks mie lavo ihan vituun? Iida, mitä sä johtuit Jyri Kiroille aina? Ei se muuta osaa. Se on minun tapa. Hei, kotona saa Kiroilla, töissä ei. Saa täysin. Mie kun Kiro on välillä, niin Arjan ruppe heti antaa moitteita. Onko meidän kansio laitettavaa? Ei oo. Milloin sä antaa se jutskan sen, mistä tehtisi juttu? En se saipa jahaa. Mieti, sitten kun se kertoi... Puhutaanko Jesse Kaikuron? Eikö saipa sit yhdestä jutusta, kun me ei ole pelipaita, piti olla kannustuspaita päällä, se keskiviikkona. Minä ainakin olen, ja Jyrkka oli... Mitä kai mä tehdään ensi viikossa? Siirretty rangaistus Saipalle taas. Mistä nytte? Tuo... Se on Timo Favorin on siinä, kun saatan koko jäädä. 12. Kuka se... Tosta. Kim Strömberi. Käytösrangaistus. Ei se ole 2 minuuttia. On. Se oli rapeeri. Eiku miulle. Kim Strömberi oli ennen vanha aina roopiskahvilla, me muistan. Nyt kun tää vittu... No vitsi. Ja siksi se kerätään, jos puuro ja miulle ja Nikolle. Kauppakadulla. Se on 2000
ei se 16 tapahtumassa. Mä muistan. Ja oi se Ville kohokin. Mutta Valkonen ei anna mitään. Tää menee tuleeko jatkoajalle, kun tää menee tämmönen. Se menee jatkoajalle, eihän se voi päättyä tuohon lukeen. Ei oo maali. Kalpa luuli, että se on maali. Se torjuu sen. Perra, hyvin syy. Koho! Koho on tossa. Hyvä! Kato! Mikä näin? Kato, kuka se on teki maali. Koho, mikä näin. Nyt Kalpa häviällä. Varo vaan. Kuka tossa? Ville Koho. Ville! Onko Ila nyt hyvä, kun Kalpa häviää? Ei oo mikään hyvä, sitä väsyttää. Kato. Ville Koho teki maali. Kato, kato uudestaan. Se, joka kaipas Jyriä markkinapaikkaa, että tuleeko Jyri markkinoille. Aika hyvää tänä vuonna. Näin. Mikä se nyt on, kun ei hävitä nyt? Saipa teki alivoimalla maali. Tekikö? Tuo lukee ylivoima Kalpalla. Joo. Kuka siinä? Tai tulee tommonen Kalpa logo tausta. Aika paha. Kato. Ei, se on nyt mahalle. Tosta. Nykyään me Siimolle, se on liika jokuet logot nykyään, kun tulee pelipäivät. Ei ole enää se kansikuva pelitapahtumaa. Että on Sport ja Kärppien logo, kun on vieraspeli. Sitten jos Saipa on kotijoukkue, sitten on Saipa logo. Me huomasin. Voihan me... Mikin päivittyy välillä. Se on päivittimi. Ai tämmönen, selvä, me sovitiks se. Mikä Iida iski tuolla? Silloin aina tommonen. Nyt tuli tasoitus. Meneekö jatko? Meneekö jatkoajalle tää? Kato. Menee. Kuuli. Joni Nikko. Saipa säkin. Niin, Saipa säkin. Römperi pääs... Jäähyaikeus. Tällähän mennään. Kolme. Herkeä. Tää video on tuo ainakin kaksi pinkkiäkin, niin muista. Tää oli Pekka Nikko. Katois meidän YouTubesta Ilves pudotuspeli YouTube maali paha palaa 2019. Jonka Saipa voitti yhden pelin, me muistan. Ja sit pronssiottelu hävisi Lukolle. Ei kun Saipa ei päässy jatkoon. Ei se päässy, se hävisi Vilkotkeoksen Ilvekselle, niin se oli se 2019 vuosi. Se oli se juhlavuosi. Jaha, tästä tulee kiihkeä kamppailu. Onko Iida kaikki hyvin? On, siellä kaikki hyvin. Onko sitä aina suklaamo se, sitä? Kohta viimeinen minuutti. Ääni tähän menee jatkoajan, eihän tämä voi päättyä. Eihän se voi päättyä. Jos ei Saipa tämä kaupateemaa oli viimeisen hetkillä. Kotla. Stenis Skotla. Onko se Kotla sitten jatkoajallakin? Eiköhän tuo on. Se olisi paha, jos Kalpa tekee just jatkoajalla maali. Niin just viimeisen erään vitti viimeisen minuutin. No niin! Vittu! Ei taita mennä jatkoajalla. Kalpa voitti. 7-6. Iida juuri, kun Kalpa teki maali. Joulupukki makaan jo käy. Niin aikaisin, kiitos. Joku puhuta, että tämmöinen jakoa ei tästä mennytkään selvää. No, kato. Isi. Perkeleen Saipa. Jos ei Koho tee toista maali, ei tehnyt. Mulla se on vielä, Pekka. Voi vitsi. Hei, nyt mistä puolustus? Tää tulee yksinään läpi. Tui torjuntaa. No niin, Saipa hävisi 6-7. Se
Se oli tiukkoja vaiheita jälkeen päätty Kalpalle. Otetaanko toinen peli? Ootte sitten syynä. Kiihkeät tuulet, kun ne kirjoittavat.